Ciao, Meglanet ja, tervetuloa. Elikkäs tosissaan tervetuloa Hunger Gamesien pariin. Pelaillaan Mindplexissa mapissa Fallout tällä kertaa tämä peli. Ja joo, me saatiin ihan semi-hyvät kamat, mut me ei oikein nyt saatu mitään asetta, joten se häiritsee nyt tosi paljon. Okei, nyt me saatiin asekki. Okei. Nyt me juostaan vaan ihan vaan sen takia, koska mä en todellakaan halua menettää näitä kamoja. Ja onko se siihen asti, että mä en enää regena? Tai siihen asti, että toi ei enää jahtunut. Ja mun regeninkin loppuu itse asiassa ihan kohta, joten on semmi turha enää kauan jatkaa juoksemista. Okei, nyt on turha jatkaa juoksemista enää. Se koetti leikata mua tekkusi. Okei, me päästiin pakoon. Koittaa saada miekko mieluummin jostain, se voisi vähän enemmän auttaa kuin kirves, koska me pystyttäis käyttämään kittiä sitten. Okei, me saatiin ainakin ruokaa, se oli ihan hyvä. Mielestä tässä oli ihminen. Joo, siinä on ihminen. Se ei ollutkaan afki. Mä olin ihan se tarma, että se vaan afkaa ja sit se vaan kuolee tolleen, mut sit se löikin mua kalalla. Repskops kuoli itse kalalla. Okei, me saatiin miekka. Rodi voisi olla ihan pirun jäs. No okei, ei ollut niin hyvä tuuri. 133 blokkia luputs pvp. Mennään tätä kautta. Otetaan tää chesti ainakin eka tästä. Ennen kuin mennään tonne. Kivimiekka liverti. 68 blokkia. Siis se menee tuolla, sillä on rodi. Nyt me mennään tappaa se kyllä. Hei muuten, lisäasiaa koneesta. Mä en oo sata varmaan vielä niistä osista, saattaa se budjetti laskea vähän itse asiassa, jos katsotaan. Mutta sit se aikakin saattaa pidentyä, en tiiä. Se on nähdä. On aika ilkeä, kun menin backstappään, mutta se ei nähnyt edes mua koko meidän hienon fightin aikana. Budjetti tosissaan saattaa laskea ehkä vähän, semmosella huntilla. Saa nähdä. Mulla on omaa rahaa semmoset 220, 230. Budjetti oli alun perin semmoista, mä olin silleen, että joo, ehkä eiköhän me 500 pärjätä. Joo, no saattaa laskea. Elikkä Pentium G462, ei kun 462, kun 462, joo, oli se 462. Se voisi olla ihan hyvä, ja sitten GTX 1050 Ti, se on ihan pirun hyvä, hyvän kuulinen setuppi. Se on parempi kuin se i3-600, ja se maksaa vähemmän. Saman verran siinä on silti ytimiä, eli kaksi ytiminen prossu vaan valitettavasti. Tuolla hinnalla, jos haluaa näytönohjaimeen vähän panostaa, niin ei oikein pysty saada kauheasti paljon prossua. Täällä on muuten ihminen. Olis takana. Tief. Pistän kaiken näppäässä sun. Joo, good fight. Make it my ass. Vanage. Meillä ei oo healingi yhtä, mä oon häiritsenyt. Soppa vois olla ihan nice. Okei, XPX on 62 blokkia musta. Me enchantetaan eka miekka, sitten bovi ja sitten iron chest plate ja housut. Katsotaan vielä sen jälkeen, jos pystytään vielä. Katsotaan. Lähin 80 blokkia XPX. Projectal Protto, ei me siitä enchantata. Projectal Protto, otetaan Projectal Protto housuihin ja chest plate ja sitten protto. Ja. Ja sitten tollanen tuohon. Good breaking tuohon. Kypärä 25 blokkia tänne päin joku ihminen. Hyvä. Me voidaan mennä tänne. Aha, okei. Okay. Mä osuin siihen mun taiten. Aika hyvin. Ei vitsi se ollut, mutta lähellä osui toi toinenkin. Tai toi kakkosarrovi. GG. Meni vähän cleanaan nyt, mutta... I assume I'm getting targeted now. En mä usko, että sä targetatuks tullut, mutta ainakin turpaistut saamme. Jaa, tää jätkä targettaa mua, niin miksiköhän se nyt tulee targetetuks? Tai ei edes targetetuks, mut... Mä targettaan tää oikeesti. Puttuu vasta 3 HP. Mä en oo oikeuttanut vielä tomake. GG. GG! Kiitti kun katsoitte tän matsiin. Jos tykkäsit, jättäkää tykkäys ja tilatkaa kanava, jos ette ole sitä vielä tehnyt. Me nähdään tosissaan seuraavassa videossa, joka tulee varmasti olemaan Hunger Games, ja se olisi hihasti kuitenkin. Ciao!